Morjesta. Tämä on Henri Väkeväinen, opinlakija. Ja tällä videolla nyt käsitellään sitä, että millä tavalla annetaan meistä itsestämme mahdollisimman hyvä kuva sille virkailijalle, kuka käsittelee meidän asioita. Okei. Otetaan se esimerkki. Me mennään johonkin toimistoon tai sitten toimistosta soittaa meille joku virkailija ja he kyselee meitä kysymyksiä. He yleensä aloittaa sillä tavalla, että he kysyvät meiltä nimeen ja sen jälkeen alkaa latelemaan niitä kysymyksiä. Jos me ei tiedetä, miten toimitaan viranomaisten kanssa, niin me saatetaan vähän hätääntyä, että olipas nyt oli vähän erikoinen aloitus, että suoraan käydään kyselemään utelemaan jotain asioita. Ja silloin me saatetaan monesti lähteä mukaan tähän tällaiseen peliin. Ja meidän tosiaan ei tarvitse lähteä tähän peliin mukaan. Me voidaan olla oma itsemme. Ja se, että minkä takia nimenomaan oleminen oma itsensä on viranomaisasioissa tosi tärkeä, on se, että jos me koitetaan salailla jotain, annetaan itsestämme sellainen vääränlainen kuva, niin meihin ei luoteta. Se on ihan sama, oli se puhelinasiointi tai sitten ihan paikan päällä, niin meihin ei vaan luoteta. Joten meidän pitääkin antaa mahdollisimman luonnollinen kuva, realistinen kuva niin kuin me ollaan. No, tähän liittyy se, että me annetaan hyvä kuva itsestämme. Nimenomaan, että me annetaan kuva itsestämme, ei kenestäkään muusta. Me ei esitetä jotain muuta. Mutta sitten me pyöristetään vähän kulmia. Toinen asia on se, että me ei anneta sitä sellaista kuvaa itsestämme, mistä nyt ei välttämättä niinkään hyöty. Okei. Eli itse en lähde esittämään sellaista nöyrää ja tunnollista kansalaista, joka lakkikorossa kävelee sisään ja pyytelee anteeksi koko ajan, koska se ei sovi siihen omaan luonteeseen. Jos joku on sellainen nöyrämpi luonne ihan luonnostaan, niin totta kai siitä lähtee liikkeelle. Mutta itse sitten pyrin osoittamaan kiinnostusta asioihin. Tiedän, että itseluottamus ärsyttää hallintoviranomaisia tosi paljon. Mutta kun on samalla kiinnostunut, ja se on molemmat on niitä ominaisia piirteitä, itseluottamus ja sitten se luontainen kiinnostus asioihin. Esimerkiksi verotusasioissa tykkään kysellä paljon, että okei, ja selvittelenkin näitä asioita, että miten tuon lakipykälän kannalta, miten se tuossa etelee, että ahaa, ai, no tuota en tiennytkään, ja kyselen ja osoitan sitä nimenomaan kiinnostusta siitä, ja silloin he voi auttaa. Silloin sitä tulee sellainen luonnollinen tilanne. Sama homma puhelimitse. Kyselen tosi paljon asioita. Ja nimenomaan silleen luontaisesti kyselen asioita mielenkiinnosta, omasta mielenkiinnosta. Jos veroasiat ei ole niin mielenkiintoisia, niin koittaa saada niistä vähän mielenkiintoisempia itselle. Koska verotusta on aika hankala pakoilla. Jotkut sanoo, että verotusta ei pääse edes karkuun, vaikka muuttaisi avaruuteen. Tästäkin on tehty tutkimusta. Astronauttiakin verotetaan. Okei. Eli nimenomaan se luonnollisuus. Ja ei häpeile sitä itteensä. Sanotaan sitten, jos halutaan antaa semmoinen ehkä vielä parempi kuva itsestämme, niin silloin auttaa se, että ollaan tällainen kunniallinen kansalainen. Annetaan itsestämme kunniallisen kansalaisen kuva. Ja tässäkään ei tarvii mitenkään lähteä miettimään tätä asioita liian vaikeasti, vaan kun me ollaan oma itsemme, me ollaan kunniallisia ja sitten on se ideaali kunniallinen kansalainen. Me voidaan sanoa ihan suoraan, että me pyritään siihen. Me näytetään tälle virkailijalle, että me pyritään siihen, mutta me ei osata. Auttakaa meitä etenemään siihen suuntaan. Ne kyllä auttaa. Esimerkiksi jossain veroasioissa paperi sotaa hirmuinen, hirveästi paperia selviteltävää kaikkea. Ja jos se kunniallinen kansalainen, ideaali kansalainen, täyttäisi ne paperit kaikki oikein, mutta todellisuudessa se ei näin mene. Me ei osata kaikkea. Ja sen takia meidän kannattaakin nimenomaan olla lähtökohtaisesti oma itsemme. Pyöristellä vähän niitä kulmia siinä omassa käyttäytymisessä, että me ei anneta ihan sellaista hullun vaikutelmaa itsestämme. Eikä sitten sellaista epärehellistä vaikutelmaa, sellaista salailevaa. Ja sitten me pyritään
olemaan tällainen kunniallinen kansalainen, vaikka me ei kaikkea osatakaan, niin tällä tavalla me saadaan annettu hyvä kuva itsestämme. Ja esimerkiksi verovirkailijat voi katsoa, hallintoviranomaiset voi katsoa, että okei, se on rajallinen ihminen, se on inhimillinen tapaus, mutta se pyrkii parempaan. Okei, katsotaan nyt. Ei mennyt ihan tämä asia selvittely niin kuin piti, mutta se kuitenkin pyrkii parempaan. Se on ihan hyvä tyyppi. Niin tällä tavalla me saadaan nämä meidän asiat etenemään. Ja nämä hallintoviranomaiset yleensä tulee silloin meidän avuksi. He yleensä haluaa auttaa meitä, mutta he ei lähde auttamaan meitä, ellei me tarvita sitä apua. Jos me osoitetaan, että me ei osata jotain, niin silloin ne tulee avuksi. Okei. Tämä on tosi tärkeä video. Kannattaa miettiä näitä omassa mielessä ja testata käytännössä. Jos tulee asiasta jotain kysyttävää, opinlakia.fi. Ja kiitos kun katsoit tämä video. Nähdäänkin sitten seuraavalla. Moro! See you feel the same.